Sakki Matti. Upeaa! Mahtavaa! Ja nyt kun olet tanssiaisasussa, opit myös tanssimaan saman tien. Dimitri? Minä en ole kovin hyvä. Ja? 1, 2, 3. Ei, Anja. Sinä et vie vaan hän. Tuo mekko on kaunis. Onko sinusta? Kyllä. Näytti hyvältä kaupassa, mutta nyt vielä paremmalta. Käyttäisit sitä? Minähän käytän sitä. Niin, tietysti niin käytät. Yritän vain olla... Kohtelias. Niin juuri. Niin, 1, 2 vain, ja yllättäin tuon kaiken ymmärrän. Hän säteilee ja uskoo niin tän hyvin päättyvän. Loin prinsessan, mut rakkauden, niin unohdin kai sen. Vlad, oi miten saatoit, miten tässä käydä näin voi? Miks tanssimaan näin heidät vein? Tuntuu jotenkin kummalta. Pyörittääkö? Niin. Minua myös pyörittiin liikaa. Parasta lopettaa. Lopetimme jo. Anja, minä... Niin. Hyvinhän se meni.